Jäsenten kutsuminen palveluun. Seuran yhteyshenkilö kutsuu jäsenet omarista palvelussa. Jäsenet näkevät palvelussa seuran metsästysalueet, jäsenlistan sekä metsästysalueelta kertyneen saalistilaston. Valitse seuran yhteyshenkilön tehtävä. Siirryttyäsi jäsenet välilehdelle klikkaa Lisää jäsen. Anna kutsuttavan jäsenen metsästäjänumero ja hyväksy se. Nyt jäsen on kutsuttu. Saadakseen seuran tiedot näkyviin, jäsenen on käytävä hyväksymässä kutsu omarista palvelussa. Alasvetovalikosta jäsen voidaan joko lisätä seuran yhteyshenkilöksi tai poistaa seurasta. Riistakeskuksen yhteydenotot metsästysseuroille päin lähetetään ensisijaiselle yhteyshenkilölle.